Tervetuloa tämänpäiväisen jakson. Ja teitä vaan taas. Mä oikein hyppäsit ilmaan. Mä sain kun sille, mitä taas aloitit. Okei, tälleen nämä näköjään menee aina. Koska mä vielä kostan tänne. Ei meidän ole pakko vielä aloittaa, minä jos olet tässä valmis. Kyllä, minä olen valmis. En oletko? mä Okei. Tämä on Aidot Oudot podcast. Hei rakas kuulija, haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com/aidotoudot. Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Mutta tervetuloa myös minunkin puolestani ja joo, meidän aihe, mitkä odot keikkatarinat maailmat tai... Joo, siis jotain sinne päin. Karmeat keikkatarinat on mulla tässä. Osa näistä on karmeita, osa ei. Niin, osa no, on ällöttäviä outoja. Tai kummallisia tai outoja hassuja. Vaan, tai... Niin kuin meillä on tapana. Tämä sitä sun tätä. Niin, tämä on ihan normaalia. Sanotaanko, että tämän jakson nimi on keikkatarinoita? Kyllä, voisi olla keikkatarinoita, joo. Ihan vaan tälleen niin kuin etuliitteeksi ei tarvitse. Kyllä, kyllä. Okei, aloitanko minä? Joo. Joo, mennään suoraan asiaan ja aloita sinä sitten. Niin, no aloitetaanko ensin sillä, että jutellaan vähän, että millaisilla keikoilla me ollaan itse oltu? Joo, aloitetaan vaan. Mä en ole siis hirveästi käynyt keikkailemassa. Mm. Mun eka keikka olisi Cooperin keikkaa Tampereella 2012. Okei, 2012, niin ja ei siitä olisi kauaa. Ei sit silleen kauaa, että... Niin, vai oliko se aikaisemmin? Saattoi olla vähän ennen 12, mutta anyways, ei se nyt tärkeää, mutta joka tapauksessa mä en ole siis käynyt silleen tommosilla isoilla keikoilla juurikaan, että se oli tosi mahtava kokemus, Alice Cooper, mutta sitten sen jälkeen jotenkin ei ole tullut käytyä, kunnes sitten mä kävin sun kanssa siellä Järvenpää. Joo, sä sait, kun mun äidin piti tulla itse asiassa sinne, ja äidille sitten lippu, kun tulikin sellainen pieni hirviö kotiin, eli semmoinen venikoira muutti taloon, niin ei sitten voinut lähteä, koska sitä piti vahtia, niin sä sait sit sen lipun ja tulit Järvenpään soimaan. Mä otin 2020 siellä ja siellä oli mun hyvä ystävä ja sitten sen sisko ja sen mies, jos mä oikein muistan. Mutta kuitenkin. Joo, ne oli mahtavat festarit. Se oli itse asiassa munkin eka Järvenpään soi. Ah, niin, vaikka oot siellä Järvenpäässä silleen asustellut. Joo, mutta sitten päätin muuttaa muualle ja tulla vasta sitten Järvenpäässä. Niin, vasta pitäisi muuttaa pois Järvenpäästä, ennen kuin voi tulla Järvenpäähän festareille. Niin, kato, sitten sit tulee semmoinen festari. Niin, niin. No, seuraava mulla oli sitten Rockilta sitten Kuopio, missä jälleen kerran oltiin yhdessä. Että, jälleen kerran. Tai yhtä aikaa, että silloinkin meillä oli hyvä ystävä ja meidän Patreon-tukijamme Sanna siellä mukana. Kyllä, ja joo. Siis, joo, niin. Et siinä on mun festari kautta keikkakokemukset äkkiseltään sanottuna. Jos mä oon jollain ollut jollain muulla pienemmällä keikalla, niin mä en muista. Siis mulla on, siis on muutama. Jos mä rupesin miettimään, niin mulla oli 2015 mä kävin katsoa sen ACDCin. Ja siellä oli Jumalan kautta, siellä oli väkeä, eikä mikään ihmekään. Se nyt oli siis viimeinen. Tai todennäköisesti viimeinen Suomen keikka. Mutta se, että niinku, siis se oli aivan täynnä. Sai olla oikeasti melkein silleen, niinku, että sillit purkissa siellä. Niinku, joo, aivan täynnä, mutta aivan sairaan ihana kokemus oli ja sitä oltiin odotettu aivan tajuttoman paljon. Sitten sen jälkeen siitä meni aikaa. Mä en muista, oliko tämä siinä välissä vai ei, mutta siis mä oon käynyt vielä 2018 viikendeillä. Ja sekin oli tosi mahtava kokemus silleen, koska ei ollut ikinä käynyt siellä. Mun mielestä se oli 2018 tai 2017, jotain siinä päin. Ja sit mä olin vielä käynyt kahtomassa Järvenpään Eikabubissa vahingossa oikeastaan Vikirostia tai Virvarostia. Ja se mekin meni silleen, että kun mä en edes tiennyt, että se on täällä. Joo. Kunnes mun... läheisen isällä oli synttärit ja sitten se oli lähes sanonut, että hän lähtee nyt, niin kuin me oltiin kolmistaan heidän luona ja hänen vanhempien luona. Ja sitten se sanoi, että joo, että hän lähtee nyt tuohon baariin, että siellä soittaa Vihirosti. Ja mun silmät kirkastu, koska mä oon kuunnellut sitä ihan sairaan kauan. Niin. Ja sitten me päästiin katsomaan sitä, koska se suostui maksamaan meille
liputkin sinne. Ja mähän olin niin onnesta soikena, kun mä lauloin siellä. Ja... Sitten on tosiaan ollut se Järvenpää soi ja nyt tämä Rock in the City. Se on niinku... Joo. Siinä on ollut niinku mun. Mulle jäi tosta Rock in the Citystä suorastaan semmoinen niinku kipinä. Kyllä mun niinku festari elämä alko siitä, että mä tuun kyllä jatkossakin joka kesä käymään vähintään yhdellä, ellei sitten useammallakin jatkossa, mutta ainakin nyt yhdellä. Mä en ole semmoinen niinku, ihan niinku festari-ihminen, että missä niinku kauheasti pitää käydä kaikkialla, mutta jos niinku on joku tommonen, että niinku semmosia, mitä mä kuuntelen oikeasti, niin sit mä haluan mennä sinne, mutta mä en väin väkisin mene hirveästi mihinkään. Totta kai. Niinku, että jos siellä on suurin osa semmosia, mitä mä kuuntelen, niin mä haluan maksaa sellaisesta. Totta kai, joo. Siis ehdottomasti siis pointtihan ei ole mennä, niin kuin, että ne festarit ei ole se pointti. Niin, vaan se, että hyvä niin musiikki, live-musiikki ja kaikki tommoinen. Niin. Just niin, että se on vaan Jack, niin kuin hyvä, jos on hyvä paketti, niin kuin esimerkiksi se Rock in the City, se oli monta hyvää bändiä, mitkä halusi nähdä. Joo, ja sitten oli uusia tuttuja, jotka oli ihan hyviä ja kaikkea tämmöistä, niin on niin kuin sillä, niin kuin kiva, että se on semmoisia, mitä niin kuin kuunnella. Kyllä. Ja näin, että tota. Mutta on ollut siis, itsellä on ollut tosi hyviä ne kokemukset kyllä, että ei ole ollut niinku mitään valittamista. Ainoa oli just se, että siellä, no mulle ei käynyt niin, mutta siis tota, silloin se Vikin keikalla, niin tällä mun läheiselle tuli, tota, siis se ei edes juonut paljon yhtään ja hän niinku, vasta sitten kun on vetänyt teräviä tai jotain, niin oksentelee, mutta hän oli juonut vain muutaman oluen siellä. Joo. Kunnes sitten me oltiinkin loppuja silleen, että kun päästiin takaisin siinä, niin kun lähdettiin, hänelle alkoi tulla vähän huono olo, ja hän oksenteli koko yön. Oh. Eli todennäköisesti sai sitten niin kun tämmöisen mutta jonkun myrkytyksen tai jonkun... Se ei ollut normaalia. Hänelle ei ollut normaalia se, että hän alkoi yhtäkkiä vaan oksentamaan. Ja se loppui siihen, että se sai kaiken pihalle. Joo. Mutta se, että me pelätään vähän sitä, että joku on laittanut jotain ylimääräistä sinne, koska se alkoi niin kuin ihan totaisesti. Minä valvoin siis 6 aamulla. Hän meni nukkumaan jo 4, mutta sit mä valvoin 6 just siinä, että hänellä on kaikki hyvin, ja sitten mä nukkain siitä sitten jonkun ajan päästä. Mutta, niin kuin, se oli ehkä semmoinen kauhea, vaikka se on itselle, mutta se, että niin kuin, onhan tommoinen kauhea tilanne. Jälkeinen tunne. Mutta muuten kaikki on mennyt hyvin tähän asti, ainakin minulla. Joo, sama juttu. Että mulla on kanssa mennyt kaikki kyllä ihan putkeen, ettei ole keikoilla. Näillä vähillä, millä olen ollut, niin tapahtunut kyllä mitään semmoista kummallista. Et hyvin. Okei. Meillä on ainakin hyviä kokemuksia. Tosin meillä on hyviä kokemuksia. Tuosta paikasta vaan vaikka keikkojutuilla, mutta toivottavasti ei tule mitään karmeita kokemuksia. No, mä voin kertoa tästä ensimmäisestä Amerikan ihmeestä, joka sanotaan näin, että tämä ei edes ollut mikään niinku semmoinen keikkaa, niin kuin sinänsä erikoinen NS-tapahtumakeikalla, vaan jos ajattelee tämän henkilön keikkaa, vaan tämä koko keikka on aika kauhea. Uh-oh. Nimittäin tämmöisellä otsikolla kuin G.G. Allin ällöttävin artisti maailmassa. Uh-oh. Ainakin mun mielestä ällöttävin. En tiedä, onko tämä virallista, mutta minun mielestä. Jo vuonna 1993 kuollut punk-muusikko G.G. Allin muistetaan groteskista musiikistaan. Mikä on groteski? Eli se on niin kuin ällöttävä. Siinä niin kuin sanat saattaa olla jotain niin kuin tosi karmeeta. Ah, okay. Joo. Jotain oksettavaa tai ällöttävää. Okay. Ja sanotaan, että tämän sen live-esiintyminen oli myös sitä samaa. Eli tunnettiin groteskista musiikista, mutta ennen kaikkea hurjista live-esiintymisistään. Mikään ei tuntunut rajoittavan tämän miehen menoa. Hän säännöllisesti esimerkiksi virtsasi yleisönsä päälle kesken keikan. Mitä? Joo, että kaveri vaan siinä sitten sepalus auki ja lorottelee sinne yleisöön. Siis hetkinen, mitä? No, tässä ei ole edes kaikki. Toinen hänen vakiomanoveri oli tunkea mikrofoni takapuoleensa lavalla. Siis hän itse itsensä... Itse omaansa takapuoleensa se mikrofoni laittoi. Hän itse... Miten? Kyllä. No, voiko tämä enää hullummaksi mennä? No itse asiassa voi. Jää voi, niin. Sillä GG toisinaan söi laksatiiveja ennen keikkaa. Miksi? Jotta ei, hän älä, voisi ulostaa sitten lavalle ja sen jälkeen syödä ulosteensa.
onko se toi sun ilme ihan normaali? ei ole. Ja onko se, siis onko ne ihmiset normaaleja, jotka menee tuommoiselle keikalle, ne tietää, että toi tapahtuu? Siis se on tapahtunut ennenkin ja se tulee tekemään, että se oli se niin kuin manoverit, se oli se niin kuin vakio juttu, että se leikki on ulos teillä. Sen lisäksi se pahoinpiteli itseänsä siellä lavalla. No mutta... sen teillä itseä, mutta no ei niin. Niinkään. Ei niin, no oli siis itse asiassa tarina, mä en kirjoittanut sitä ylös, mutta se pahoinpiteli myös yleisöä aina välillä. Siis hyvä, toki on pahoinpitely, että sä, niinku, no, sä on. Puset ihmisten päälle. Kyllä, siis kolmesta sen keikalla hälytettiin poliisit, kun se pahoinpiteli sen yleisöä. Siis tämä on niin siis... kaiken huippu. Nyt mä oon kuullut kaiken oikeastaan. No joo. Okei, ehkä mä en ole kuullut siis niinku... siis, miksei tota, miksei sai tehdä tuolla ja kuka sitä meni katsoa? Kuka halusi nähdä sen live? No, mutta se on esiintynyt niinku 80-90-luvun semmoista punk-aikaa, noita punk-juttuja. Eikä sen ajan niinku keikkoja samalla lailla valvottu kuin nykyään. Mutta varsinkaan punk-tapahtumia, koska punk oli semmoista underground-menoa, niin sehän oli niinku jossain pienehköillä klubeilla ja semmoisissa paikoissa, missä se ei niinku samalla lailla herätä ehkä huomiota. Että jälkikäteen kyllä, mutta ei sillä hetkellä ehkä. Niin sit se, musta tuntuu, että se sai aika rauhassa riehua. Kunnes aina sitten, jos se rupesi mätkiä ihmisiä, niin sit poliisit tuli hakea pois. Mä en kestä. Todellakin. Okei. Okay. Hyvä. No mutta, siis, aivan. Siis tämmönen ällöttävä aloitus, toivottavasti et ollut syömässä samalla kun kuuntelit tätä. Toivottavasti, ja vaikka olisitkin, niin ei kannata meidän jaksoa aikaa. Ei ainakaan silloin, jos on tämmönen otsikointi. Okei, okay. Joo, no mä oon sanaton nyt kuitenkin tosta. Mä oon sanaton. Kyllä. Okei, okay, mutta siis, mä oon ottanut tällaisesta Punk in Finland jutusta löytänyt näitä. Lisää punkkia. Herra Aasi on kirjoittanut. Voi naurattaa. Herra Aasi. Okei. Tavalla tai toisella. Tuli vain tuosta kamalimmista mieleen, kun yksi psyke-rokki keikka soitettiin vastavirralla. Ja jostain syystä kaikki biisit kulki hitaasti. Ja oma kitara meni koko ajan ipävireeseen. Rumpali oli nautiskellut huumeita, ja laulajakin oli jotenkin niin matalassa alavireessä, että jälkeenpäin nauhalta kuulosti, kuin koko bändi olisi vaan koittanut selviytyä jostain kodeiinitakakenossa koko hommasta läpi. Oi ei. Siis apua. Olisi on aika nolo tilanne, varsinkin olla se, joka tajuaa, mitä tapahtuu. Niin. Silleen toinen vaan silleen, apua, voiko tämän lopettaa? Niin, miten mä pääsen tästä painajaisesta eroon? Niin, silleen, joo, mä yritän soittaa tässä mitään niin kuin kitarani tässä vireessä, mutta tota, tää kuulostaa joo. Muuten ihan hirveän. Joo, siis rumpa oli vetänyt vähän aineita ja okei. Okay. Toihan taitaa olla niin kuin valitettava ongelma silloin, kun on niin kuin, koska aika paljon artisteilla tuntuu olevan tuommoisia päihteiden kanssa ongelmia. Mm. Oli ne sitten huumeita tai alkoholia pelkästään, niin toi on varmaan sitten ongelma. Ongelma, kun ne on niin sekaisin, että siitä ei tule mitään siitä soittamisesta. Niin, siis just sekin. Miten te olette vetäneet? Tavallaan, että jos mä ajattelen meneväni esiintymään ihmisille, mä en tavallaan ymmärrä sitä, että okei, ehkä on niin kuin jotenkin rauhoittavaa niille tai jotain, niin. Mutta tavallaan sekin, että jos mä menen johonkin yleisön eteen, niin mulle ei tulisi ekana mieleen käyttää päihteitä, vaan sen takia, että mä en halua olla niin sekaisin, mä en haluaisi niin kuin nolata itteeni millään niin lailla. Niin. Tavallaan se on tosi semmoinen, että kyllä. No niin, päihteisiin on tietty monta syytä sitten. Että... No siis joo, totta kai on, mutta siis, että on koulukoot jännitystä tai jotain. Niin, niin ja sanoo, sitten että... toiset varmaan luulee pärjäävän, vaikka ne olisi vähän kamoissa, ja sitten ne vetää vähän enemmän kamaa, ja sitten ne ei pärjääkään. Ja... Siis sitten ei vaan. Ja sitten voi olla just sitä, että ei oikeastaan edes välitä kyllä. Joissakin tilanteissa, että voi olla, että nää tämmöinen pikku tapahtuma, vaan ihan vitu sama. Mennään sinne esiintyy jotenkin, ja kunhan nyt rämpytetään jotain. Ja voi olla, en tiedä onko tässä tapauksessa, mutta siis niin kuin jotkut voi ajatella niin. Mutta onhan varsinkin niinku 60-70-luvun niinku huumekokeilujen aikakaudet, niin nehän oli ihan sekaisin. Led Zeppelinin biisit oli niinku niin pitkiä,
kun ne oli ihan aineissa, ne trippasi siellä niin kuin biisiensä seassa, niin kuin ne saattoi kestää niin kuin parikymmentä minuuttia yksi biisi, kun ne vaan siellä tilutteli siellä lavalla ihan kamoissa, jossain hapoissa. Että. Apua, oikeasti. Mä en vaan tajua sillä. Niin, kuin, niin, että... niin. Se on vaan kuulunut tuohon rock'n'roll-elämään niin pitkään. Mut niin kuin jos ajatellaan nykyaikaa, niin nykyäänhän siitä niin kuin selvästi niin kuin ollaan koko ajan pyrkimässä pois, että jopa vanhat starat, vanhat, niin kuin, jotka on käyttänyt niin kuin melkein koko ikänsä aineita, niin on nykyään selviä. Ja ei esiinny enää kamapäissään eikä esiinny alkoholin vaikutuksen alasena. Että kyllähän se niin kuin, on muuttunut tosi paljon. No ja onneksi, mutta se, että... No, toivottavasti nyt seuraava keikka on heillä mennyt sitten. Toivottavasti on mennyt vähän paremmin, että ehkä hän on tuosta oppinut, että pitää vähän säätää sitä kodeinin tasoa. Ai, vähän joo. Vähän jos rauhoittaa. Voi ei. Okei. Mikäs sitten meillä on? No mulla olisi täällä rumpalin yllätys. Miksi jotenkin sä penkiällä on joku? Alkaisiko sua ahdistaa heti? Edellisen paskashown jäljiltä. Paskashow. Voisi mennä edes oudommaksi. No, kohta sä kuulet. Vuonna 1967 The Who. Tiedätkö bändin The Who? En itse asiassa. Joo, no teidät sä tämän alkuperäisen CSI. Joo. Sen alkubiisi on The Who tekemä. Okei. No pitää kuunnella. Siitä joo. Lähtee. Mutta The Who'n rumpali Keith Moon päätti yllättää bändin ja yleisön. The Who tunnetaan siitä, että heillä oli tapana tuhota soittimiaan keikan viimeisen kappaleen Devil Horns jälkeen. Se oli ilmeisesti semmoinen rock and roll meininki silloin. Niin, että paskutaan kitaran niin, no. Keith halusi viedä loppuhuipennuksen askeleen pidemmälle ja muilta, myös bändin jäseniltä salaa, pakkasi rumpunsa täyteen räjähteitä. Loppuhuipennuksen tullessa hän räjäytti rumpusetin ja säikytti bändin sekä yleisön pahemman kerran. No, totta, joo. Valitettavasti räjähdys vei lähes kokonaan bändin kitaristi Pete Townsendin kuulon, että se ei meni ihan putkeen se homma. Ei ihan. Kiva yllätys, mutta ei niin kiva. Toihan ei ole millään tasolla kiva yllätys. Ei. Siis se ei idea vaan... laittaa ylipäätään räjähtää, että siinä olisi voinut tapahtua mitään, siinä olisi voinut kuolla joku, siis sinkertaisesti räjähdys. Mikä siis, joo, se tosiaan, se voi YouTubesta esimerkiksi katsoa sen räjähdyksen. Se, oikeesti, pakko katsoa lentää, toi. Lentää, ihan, tota. Ihan sairas. Se ei niin kuin näytä silleen mega suurelta räjähdykseltä, musta tuntuu, että se änki niin kuin ruutia sen täyteen, koska niin, siinä niin on niin räjähdyksessä näkyy sellainen iso savupilvi, niin se on silloin ollut ruuti eikä mitään dynamiittia tai niin, ja se dynamiittipötkö on laittanut, se ei varmaan kukaan hengissä. Mutta se silti se koko rumposetti niin kuin mossahti. Mutta se, että niin kuin... Ai toi on normaalia. Niin vois vähän ajatella. Yleensä ne niin kuin just hakkaa kitaran lavaan paskaksi tai joku pihaa siellä kirveellä. Eli, joo, tai heittää kapulat, antaa jonnekin paskokoot, ihan mitä vaan, mutta ei mitään räjähdyksiä. Saisi joku paskahalvauksen oikeastaan tuommoisesta. Niin on se. Et, no tohon aikaan se ei ollut siis nykyään, jengi olisi varmaan lähtenyt paniikissa karkuun enemmän. No niin, varmaan olisikin. Ei toi niin kuin... Tohon aikaan ehkä jäätiin ihmettelemään, mutta nyt kun on niin kuin tapahtunut kaikenlaista, kaiken näköisiä terroristitekoja siellä sun täällä, niin varmaan olisi suhtauduttu ihan eri lailla tuohon räjähdykseen. Joo. 60-luvulla. Mutta eiköhän tossakin ole mahdollisesti vähän päihteet vaikuttanut herran tätä valintoihin. Voi olla, että siellä on kannabispäissään ollut vähän visioita. No, vähän ollut näköjään vähän silleen. En tiedä, käyttikö ne oikeasti, mutta mä vähän veikkaan 67 vuonna, niin varmasti käytti. Melko no niin. No mitä sulla siellä sitten seuraavaksi olisi? Okei, täällä on tämmöinen kuin Rock Strongo ihmeen nimiä. Miksi täällä pitää olla? No niin. Mä luen nämä eri aikaan, mutta mä luen nyt tämän ensimmäisen. Hän on kirjoittanut 2. Joo. Näissä outous lähinnä keikkapaikasta kautta tilanteesta eikä itse keikoista, mutta kirjoitapa kuitenkin pari. Valko-Venäjällä kylmän sodan aikaisessa bunkkerissa, joka sijaitsi jossain korvessa keskellä metsää. Hyi, pelottavaa. Paikan sisäänkäynti oli reikä maassa. Aha, en menis.
Olisin jo jättänyt menemättä tässä vaiheessa. Ihan sama. Ja. Illan mittaan paikan ympärille alkoi ilmestyä nuotioita ja porukkaa vain pölähteli jostain. Suurin osa vauhdikkaassa pontikkakännissä. No tottahan toki, metsäbileissä pontikkakännissä. Keikalla oli omituisen kova ja hurmoksellinen meno päällä. No varmasti, jos on kaikki pontikkakännissä edelleen. Mitenkin maan alla, sinne keskelle mettää. Niin, johonkin bunkkeriin. Bunkkeriin. Ja Valko-Venäjällä. Niin, niin. Joku Valko-Venäjällä kylmän sodan aika. Niin, joo, Valko-Venäjällä. Niin. Herran jestaa. Huhhuh, siis siinä on monta asiaa, mitä mä en toteuttaisi. Valko-Venäjä, metsä, kylmän sodan aikainen bunkkeri, pontikkapileet. Joo, ja reikä maassa, mihin mennään. Niin, siis niin. Ensinnäkin, tässä voi koskaan tahansa laittaa sen kiinni. Niin, ajattelen, ja siis se, että miten siellä esimerkiksi on taattu haperiittäminen. Ei ketään varmaan kiinnosta tämmöinen asia. Ehkä ne, kuhan nyt kukaan ei kuole, toivottavasti ei kuole, eikä ilmeisesti kuollutkaan. Mutta niin siis se, että ei sinne tarvitse tulla kuin kourallinen liikaa ihmisiä, niin nyt loppuu happi. Ja musta tuntuu, että ei ollut mitenkään niin kuin mietitty. Se vaan oli tapahtunut. Siis ensinnäkin mä oon sanaton, koska missä hitsin bunkkeri, joo okei bunkkeri, no se on eikä ok. Bunkkeripileet. Mut se, että se on reikä maassa, sit sä yhtäkkiä sä vaan huomaat, kun siellä alkaa olla ihme random jengiä nuotioilla, joku intiaani kerro siellä niin menee, ja sit ne on pontikkakännissä, ja sit on silleen, mä olisin varmaan silleen, että onkohan tää unta? Niin pistä sitten kerralla. Jos tää ei oo unta, niin mitä vittu? Olisiko toisaalta semmonen niin eeppinen kokemus, että jos siitä hengissä selviäisi, niin ainakin olisi tarinoita sitten jälkipolville. Kyllä siinä ainakin tarinaa riittää. Sen kerran kun minä olin bilettämässä Valko-Venäjällä. Enkä minä mene uudelleen. Se oli ainut kerta se. Sen ainoan kerran kun kävin siellä. Niin, en uskalla niin. Mennä uudelleen. Okei. Okay. Toivottavasti kaikki ovat selvinneet hengissä. Siellä on näköjään ainakin ollut, no niin kuin hän sanoi, omituisen kova ja hurmuksellinen meno päällä. Kyllä, kyllä. Ainakin joillain on ollut kivaa. Ehkä se on ehkä se pääasia, mutta paikkana tosi outo. Kyllä. Okei, okay, mikä sitten? No mä oon otsikonut tämä seuraava jutun nimellä Lepakkoa poskeen. Joskus mietin, mutta juu. Ja tähän nyt kertoo legendaarisen Ozzy Osbornen tarinaa tämä juttu, ja no. Mä oon siis suuri Osbornen fani. Tosin en ole varma, olisinko tästä asiasta ihan samaa mieltä, mitä tapahtui vuonna 1982, mutta pidän Ozzyn musiikista. Okay. No niin, mutta siis tosiaan vuonna 1982 Ozzy ja Black Sabbath olivat esiintymässä Des Moinesissa. Okay. Veteraanien muistosalissa täydelle yleisölle. Bändi oli ollut vuoden kiertueella, jonka aikana he olivat kehittäneet rituaalin, jossa Ozzy heitti yleisön raakaa lihaa, ja yleisö heitti takaisin ihan mitä vain halusi. Tuossa käy aika monta maharotilannetta, kun nykyään sinne ei saa edes viedä mitään. Sä saa edes pulloja viedä yleisöön. No, niin ei, sateenvarjo, et mistä. Sä et saa ottaa sinne mitään, mutta ei edes kameraa, vaan puhelin on se sun kameras. No tästä tuli mieleen, että Frederikin keikallahan perinteistä, että sinne lentää pikkuhousuja ja rintaliivejä lava täyteen, mutta on ehkä vähän pehmeämpiä. Vanhoin ne on ne yleisöjäsenet. Varmaan. Ja tuo on mummohousut, sä et yhtäkkiä. Niin, todennäköisesti osa on ollut. Mutta palataan Ozzyin, niin Ozzy kertoi myöhemmin haastattelussa, että hän oli aina pitänyt vanhojen komedia-elokuvien piirakkasodista ja halusi tehdä siitä oman versionsa heittelemällä teurasjätettä yleisöön, johon yleisö sitten vastasi. Esimerkiksi kerran heittämällä suuren sammakon lavalle. Ahaa. Voi sammakko parkaa, mutta sammakko ilmeisesti selvisi tästä. No niin. No mutta, tällä kertaa kesken Pimeyden prinssin esityksen yleisöstä heitetään lavalle kuollut lepakko. Sen sijaan, että lepakko olisi vaan siivottu pois keikan, pois niin keikan huumasta villintynyt Ozzy nappaa lepakon lavalta ja repii hampaillaan tältä pään irti. Hyi hitto! No, keikan jälkeen myöhemmin Ozzy kertoo haastattelussa, että luuli kyseessä olevan muovilepakko.
Siinä kun hän puri lepakon päätä, hän tunsi luiden rutinan ja sitten veri virtasi hänen suuhunsa. Yleisö katsoi kauhuissaan ja samalla Ossi tajusi, kuinka lepakot levittävät raivotautia. Hänet toimitettiin pikimmiten sairaalaan, jossa hän sai molempiin kankkuihinsa vesikauhurokotuksen. Päätös tälle tarinalle. Mä ymmärrän, jos se on ollut. Kuka ajattelee, että joku heittää oikein lepakon? Niin, no, heittänyt sammakonkin, mutta mä veikkaan, että siinä on käynyt jotain. Joku on löytänyt kuolleen lepakon ja päättänyt, että minähän tuohan kuolee pimeälle prinssille pienen yllätyksen. Mm. Tai sitten se on siellä keikkaa tilanteessa jotenkin sinne päätynyt se lepakko ja kuollut. Mutta joka tapauksessa, niin kaikkea sitä voi lavalla tapahtua. Että kaveri niin kuin vahingossa syö lepakolta päin. Mun mielestä tämä on hyvä niin kuin tarina, koska tämä on semmoinen niin kuin legendaarinen rock-metal-tarina, mistä niin kuin on, mä oon kuullut niin kuin aina. Mutta mä en ole välttämättä tiennyt ihan tätä tarkkaa tarinaa, vaan mä oon tiennyt sen, että Ossi on repinyt lepakolta pään irti. Ja siitä on varmaan tullut ihan hemmetimoinen legenda siinä kohtaa. Ja varmaan se on yksi iso osa, mikä vaikutti sen suosioon silloin. Koska niin kuin, sitähän nyt ei tietenkään heti kerrottu tätä asiaa, että se luuli, että se on muovilepakko vakaa. Ja ne sitten hyödynsi tämän suosion. Niin, tavallaan, että joo. Kyllä mä toisaalta ymmärrän sen, että kyllä mä oon luullut sen, että on niin kuin, ei ole elävä lepakko tai mitään. Tai siis silleen luullut, että se on. Niin se kiva se hetki, kun sä tajuut. Niin, kun sä tajuut, ei vittu. Mut pakko tämä vetää. Tämä on jo oikein. Niin kuin, mut silleen, niin kuin, pakko vetää tämä jotenkin. niin kuin jotenkin läpi, ettei kukaan tajuu mitään. Joo, ja sitä tuossa ei mainittu, että lähtikö se saman tien sitten keikalta? Niin, joo. Vai että oliko siellä, ei vittu, sairaalaan, vai lähtikö se sitten saman tien heti keikan jälkeen? Että vetikö se keikan läpi ja ajattelin, että no ei tästä nyt. Miten musta tuntuu, että se on vetänyt keikan? Mä veikkaan kans, että se on vetänyt keikan ensin läpi. Ja sitten, niin, sitten äkkiä vaan sairaalaan. Piikki perseen se. Ja heti. Ja heti, kiitos. Kyllä. Oho, no nyt on kyllä ollut jo erikoinen. Erikoinen tommonen. Okei, joo, mutta se, että ehkä ihan hyvä, että nykypäivänä ei niin kuin voi tuoda sinne mitään. Nyt mä ymmärrän, miksi meillä on turvatarkastus. Ettei kukaan tuo sinne taas kuolleita lepakoita. Joo, mä ymmärrän se, koska joku voisi ottaa... Joku kun heittäisi kaijakoota kuolleen lepakolla, niin se olisi kohtauksen lavalla. Se, että olisi poliisit ja saisit pidätettyä, että joutuisit vankilaan. Totta, itse asiassa nykyään varmaan mitä tahansa heitä artistia päin, niin todennäköisesti tulee poliisit pahoinpitellisyyteen. Ja... Kyllä, ihan varmasti. Joo, no mitäs sulla on seuraavaksi? No, mulla on tää sama henkilö, josta mä äsken puhuin, oli kirjoittanut tosiaan kaksi. Ja mä otin tämän toisen niin kuin, tämmösen, toisena niin sanotusti erillisenä, kun tämä on vähän kiusallinen. No niin. Siis silleen, niin kuin, tämä on pieni, nämä oli molemmat pieniä, mutta tämä oli jotenkin, mulle tuli sellainen ehkä kiusallinen olo tästä. No niin. Toinen oli kotikaupungissa jonkun Venäjä-ystävyysseuran tai muun sellaisen järkkäämä sunnuntai-iltapäivän keikka, jonne ilmeisesti haluttiin vain joku paikallinen bändi mukaan. Ei mitään hajua, miksi ne kysyi punk-bändiä. tai miksi suostuttiin. Okei. Koska pääesiintyjänä oli, niin kuin, mitä nämä on, lainausmerkeissä, niin Venäjän Tarja Turusena mainostettu artisti. Okay. Ja yleisö koostui enimmäkseen korviaan pitelevistä mummoista. Ahaa. Ei mennyt ihan putkeen nyt nämä bändien valinta sitten. Ei. Ennen keikkaa vielä joku poliitikko nilkki esitteli bändin yleisö. Ei ole kovin usein tuntunut yhtä ulkopuoliselta. Vedettiin kuitenkin normikeikka ja lähdettiin baariin. Mä voin kuvitella tommonen puppändi, johonkin mummoi. No niin. Sitten siellä oli silleen, okei, täällä on niinku mummoi. Ja sit niin, joku Venäjä-seura. Niin. Mitä voi kuvitella? Ne on tulossa kuuntelemaan jotain kansanlauluja sinne ja sitten tuleekin ensin joku heavy-laulaja ja sitten punk-bändi. Se, että kukaan yhdisti noin. Mulla, siis ihan varmasti mullekin olisi tosi kiusallinen ja ulkopuolella. Me ollaan edes täällä. Siis vaikka toi on niinku, mun mielestä kiusallinen. Tyypit veti hyvin, otti
keikkapalkkion käteen ja esiintyi. Ja... se sai keikon, siis pääasia, että saivat niinku sen rahan siitä. Mutta oli vähän semmoinen niinku fiilis, kun mä luin tuota, että itse mulle tulisi kiusallinen olla. No kyllä. Mä niin näen tavallaan, että mä pystyn jotenkin silleen, että jos mä olisin jossain tuommoisessa tilanteessa, mä näen itseni lavalla, sitten mulla on joku semmoinen punkityyppinen, kaikki tämmöiset. No tietenkin ne, mitä lavalla on, tarvii ollakin näin. Ja sitten siellä on kassa mummo. Sä tuut siihen yleisön eteen ja huomaat, että se on mummo ja papparaisi. Sinne tulee yksi esiintäjä nahkahousuisi ilman paitaa, yksi on, yhdellä on semmoinen hirveä mohikaani, tai hirveä tarkoitan komea ja suuri. En sano hirveäksi, hirveä siinä mielessä suuri, koska mohikaanit on kuuleja. Ja tota, anyways, niin kuin just semmoinen oikein kunnon punk-meininki, ja sitten siellä on jotain mummoa, ja siellä, mitä tämä on? Missä on? Mikä oli tämä? Missä oli se tanhu jo? Niin justiinsa. Just semmoinen tanhu. Niin. Tanhu-meiningi. Minä halusin venäläissä tanhua. Joo. Me ei mennyt ihan putkeen, mutta no. Mummot sai uuden kokemuksen. No se on kyllä tuot, jos ei ennen ole. Se on vähän kulttuuria mummoillekin. Oikeesti, niin. Ei saa kato jämähtää tiettyyn tyyliin. Pitää vähän niin kuin altistaa itteensä välillä. No joo. Ei niin kuin, joo. Joo. Aikamoinen keikka. Mulla olisi vaan niin kiusaus. Mä pystyn vaan niin kuin näkemään sen tilanteen niin, että mä menen siihen ja joo, ja mitä mä täällä teen? Silleen, ei mulla oikein ole vaihtoehtoja. Minä vedän tämän niin kuin pitikin. Ei. Noniin. Semmosta. Vähän silleen, että no joo. Ups. Joo, oli niin random. Noniin, mun mielestä oli random. No, oli kyllä random. Mä en nyt, se on kuin heviä menisin, kun mun papat kuuntelee. Niin, ja eikö se nyt tavallaan hevillä aloittanut, jos kerta kyseessä oli Venäjän Tarja Turunen siellä esiintymässä, niin sehän on kumminkin melodista metallia. Niin, paitsi, että sehän pääesiintyjä hän esiintyy viimeisenä. Ai niin, ne aloittaa totta kai niin. Sillä. Ne lämmittelee yleensä, ne esiin sillä punkilla ja sit metallia perään. Jep. Hyvä. No niin, no. Mulla olisi täällä, mä oon tän ihan otsikoinut nimellä Dimebag Darrell. Okei. Okay. Tää on vähän surullinen tarina ja väkivaltainen ja kauhea tarina. Joulukuussa 2004 Panteran legendaarinen perustaja, jäsen ja kitaristi Dimebag Darrell oli esiintymässä silloisen bändinsä Damage Planin kanssa Altarosa Villaklubilla Ohion Kolumbuksessa, kun Nathan Gale rynni lavalle ja ampui hänet kuoliaksi. Gale ampui Darrellia neljästi. Neljäs luoti osui kitaristia päähän ja vei tämän hengen. Sus. Sen jälkeen Gale jatkoi ampumistaan, tappaen kolme muuta sekä haavoittain kolmea. Gale pysyi hiljaa koko ampumisepisodin ajan. Tilanne laukesi vasta, kun paikalle saapunut konstaapeli ampui Galea haulikolla päähän. Myöhemmin selvisi, että Gale oli tuolloin jo hajonneen Panteran suuri fani, jolla oli pahoja mielenterveysongelmia, ja hän syytti Darrellia siitä, että Pantera hajosi. No, että sä vedät niinku fanittamisen noin pitkälle, että sit sä meet ja ammut sen kitaristin. Joo, mun mielestä, jos nyt puhutaan fanituksesta, niin tota... Toi ei ihan tunnu siltä. No ei ihan joo, mutta se oli ehkä se niinku... oli katkeroitunut siitä koko sen, niinku sen bändin hajoamisesta, että sit se kohdisti se sit tähän, no, mahdollisesti joo. Sitten tähän no. Syypäähän. Niin, no, jos kumiskin... on ollut jotain juttua, että joku väittää lähtevänsä tai mitä näitä nyt onkaan. Niin, että... no mä en tiedä, kun nämä on kumminkin veljekset perustanut, toi Dimebag ja sen veli. Niin, perustanut sen Panteran, niin ei mikään ihme, jos veljeksillä tulee riitaa jossain välissä, se homma menee poikki. Mä en tiedä tarkkaan, mitä siinä on käynyt, en ole tutustunut asiaan, mutta täytyy sanoa, että legendaarinen bändi, ja mä en itse tiennyt tätä tapahtumaa, että mäkin niinku... Tiesin niin kuin silleen nimeltä ja olen nähnyt, kun Dimebag Darrell soittaa jossain videolla ja muuta. Ja näin, mutta en mä tiennyt, että se on ammuttu. Se oli mulle uusi juttu. Ja just vielä tolleen, että se on ammuttu kesken keikon. Se on aika kauhea loppu keikalle. Koska siinä sitten kuoli turvamiestä ja
siis ihan rumpalijaa ja muuta siinä samalla, että jos kolme kuoli ja kolme haavoittu siinä, kun yritti sitä taltuttaa sitä ampujaa. Että on jo vähän niin kuin, tossakin taas näkee sen, että on aika hyvä, että meillä on semmoista aselait kuin meillä on nyt täällä Suomessa. Että siis mä oon kyllä niin tyytyväinen. Ei ole niin helppo päästä aseen kanssa riehomaan johonkin. Ei, se just tässäkin on tuhla siihen, että on ne turvatarkastukset kuinka ärsyttäviä tahansa, niin ne on hyvä olla. Ne on kyllä meidän kaikkien turvallisuuden vuoksi. Juuri tämän takia. Et kyllä, vaikka niin kuin järsyttäisi seistä siinä jonossa, ja totta kai mäkin olen silleen, liikun jo, että mä haluan nyt onne tai tälleen, niin kyllä mä sitten niin kuin näiden tällaisten jälkeen, mitä kuulee, niin on silleen, että kyllä mä ihan mielelläni seison sen turvatarkastuksen, että ei sieltä pääse yksikään läpi. Eikä siinä loppujen lopuksi kauaa mene. No niin. Sä pääset, kun se ei keikkaa jala yhtään se aikaisemmin. Niin. Sehän niin. Se on se fakta. Se oli, mulle tuli mieleen tuossa viimeksi, kun just siellä rockintäsitessä, niin ne halusivat katsoa mun hatun alle. Ne olivat silleen, että nosta hattua, sitten mä näytin hatua, ettei mulla ole siellä hatussa mitään. Mun olkihatussa olisi siellä. Olkihatua. Musta tuntuu, että enemmän, kun ne halusivat tietää, ettei mulla ole viinaa siellä. Niin, no niin. Ei kai se. Mutta joo. Mutta on noin, kyllä turvatarkastukset on tärkeitä, toi on ihan hirveetä. Ja just silleen, että jos jollain on noin pahoja mielenterveysongelmia, niin kyllä niin kuin Kyllä. Voi voi. Joo, kurjaa, että ei ole sitten sekään ihminen päässyt hoitoon ajoissa ennen kuin se rupesi. Tämä on tämä ennen kuin asia, sitten kävi noin. Niin kuin aina, kaikki nämä tämmöiset, missä kuolee muita sivullisia vielä sen kyllä. Lisäksi, että se itse joka sekoaa, niin se on kyllä karmeeta. Huhho, ei niin kuin jotenkin ihan taas sanaton, että joku, siis kun tavallaan se, että miten niin kuin tavallaan se, että en ole kokenut ihan täysin semmoista flippaamista. Kyllä on tehnyt asioita, mitkä niinku, joskus kun on masennuksen aikana tehnyt silleen, että ei, en mä silleen, että flippaisin tolleen. Niin. Mitä ihmisen päässä on niinku käynyt, kun ei siellä käy mitään. Nyt sehän se jäi sitten, jos sillä on esimerkiksi skitsofrenia, niin se ei vaan pysty käsittämään sitä, se ei pysty hallitsemaan sitä asiaa ollenkaan. Sitten se vaan... Pää lähtee omille kierroksilleen ja ne äänet siellä päässä hallitsee, niin sehän saattaa olla, että se on jopa ollut sivusta katsojana siinä koko ajan. Oman itsensä sivusta katsojana, mutta ei ole pystynyt hallitsemaan sitä tilannetta. Niin, no se on kyllä totta. Onhan näitä kaikenlaisia juttuja kuullut. Tai sitten se vaan jotenkin se raivo on mennyt niin yli, että se on vaan päättänyt, että nyt mennään. Niin, ja sitten ei pysty enää pysäyttämään itseään. Mutta kauhea tilanne. Tämän takia toivoisin, että jokainen pääsisi hoitoon ajoissa, mutta ehdottomasti. Ei vaan valitettavasti. Ei tosiaan, se ei ole helppoa. Ei ole, ei todellakaan, vaikka luulisi, mutta ei ole. Niin, luulisi, että asiat olisi mennyt eteenpäin ja paremmaksi koko ajan. Ehkä ne vähän onkin, mutta samaan aikaan myös tosi huono tilanne. Että ei meilläkään niin kuin Suomessa ole mielenterveydenhoito ollenkaan kohdillaan. No ei todellakaan. Se on tosi... vajavaista, että mitä ihmiset saa apua ja millaista se apu on ja mitä niin kuin tarjotaan. Että... Mutta se ei ehkä ole nyt tämän jutun aihe sen enempää. Joo, no se on sitten erikseen, mutta joo. Mitä mä nyt sitten sanonkaan? Sanat onhan tossa, että kyllähän tässä nyt tulee sanat. Joo, okei. Sitten mennään... Tämä edelleen näköjään sama, jos kun näköjään täällä lueskelee näitä, niin täällä ilmeisesti sama tyyppi on kirjoittanut myös kolman. Okei. Oudomman tuntuinen keikka on ollut varmaan Hollannissa, jossa oltiin basistia lukuun ottamatta kaikki hillittömissä pilviövereissä. No ei taas. Ennen keikkaa tuli pakottava tarve ottaa kengät pois. Laitoin kengät vahvistimen eteen ja just avatun kaljapullon vahvistimen päälle. Kumpaakaan en yleensä tee ikinä. Heti ekan biisin alussa onnistuin kitarapiuhaa heilauttamalla tiputtaa kaljan suoraan ylösalaisin kenkään. Hyvin menee. Ja ekan biisi
kului tuijotellen sen kaljan valumista sinne kenkään ja miettiessä, että voi vittu. Kaikki biisit kuulosti siltä, niin kuin kuuntelis 45 mikä RPM:n levyä 33. Mitä se tarkoittaa? Niin, eli se tarkoittaa, että normaalisti levy pyörisi 44 kierrosta minuutissa, niin nyt se pyörii 30. Okay. Eli tämä on vanha levysoitin juttu. Okei, niin, niin joo. Joo. Joo, eli se pyörii vaan hitaammin siellä. Tuo RPM:stä mä vähän jotenkin. Joo. Okei. Ja tuntui saatanan raskaalta ja tahmealta. Peri yrittää keskittyä tiukasti käsien liikkeisiin, ei siksi, ettei mukaile, vaan siksi, ettei ajatukset irtoa avaruuteen. Meillä oli mukana sellainen kaikkien soitettavien biisien lista, josta yleensä valkkailtiin keikkasetti. Basisti oli päättänyt postaa muulle bändille ja alkoi vetää tuota kaikkien biisien listaa, huusi sieltä aina jonkin biisin, tai alkoi vaan tykittelemään, eikä siinä muu auttanut kuin soittaa perässä. Loppujen lopuksi setti kesti jonkun tunnin. Ja. Huomasin viimeisten biisien aikana, että rumpali on vaihtunut jossain välissä, enkä edes ihmetellyt kuin vasta jälkeen. Hyvä, että edes huomaa, että rumpali vaihtuu kesken keikan. Kyllä mitään. Tuo on varmaan sille monohtanto edelleen, että se on vaan se kaljakenttä. Niin, sit se vaan kattoo siellä, kun se kalja valuu siellä. Ei per kalliit kengät, sinne meni sille. Joo. Ja se on ainoat kengät. Niin kiva kävellä sit kaljakengällä pois. Joo, no, tosi. Oh, okei, okay. Joo, se oli aika... Tämä oli tommonen hyvin keventävä tuohon edelliseen. Joo. Kevensi kivasti tätä tunnelmaa. Vähän tommonen, niin kuin, että... Tässä on niin kuin vaan... No joo. Siis mä voin kuvitella. Sitten mä vaan mietin, että miksi niitä sitä pilveä pitää polttaa, mutta se nyt on, te nyt tiedätte kaikki, mikä on. Niin, tai kyllä. Ne, jotka polttaa, niin niillä on syynsä. Niillä ainakin on omat syynsä, mutta just se, että jotenkin, siis mä voin, kun toinen yrittää keskittyä siihen, että kun tuijottaa kaljaa ja samaan aikaan niin kuin vetää sitä settiä ja sitten on silleen... Joo, ettei häviä avaruuteen niin, siinä. Joo. Et siinä on vähän se riski, että jos pilvipäissään menee keikalle, niin tuo keskittyminen näyttää olevan aika vaikeaa. No vähän joo. Toisaalta on vähän niin kuin meikäläisen normaali tila. No, niin et on niin kuin hyvin vaikea olla katoamatta jatkuvasti sinne avaruuteen. On, minä katoon joka hetki. On niin kuin, koko ajan täytyy keskittyä siihen nykyhetkeen muuten. Tosiaan oikeasti minäkin lähden tästä pää lähtee seikkailemaan avaruuteen ihan noin vaan. Se on niin kuin aika nopeasti, jos ei keskity, niin mulla lähtee ainakin. Aivan johonkin muuhun suuntaan. Kyllä. Okei, mitäs sulla? Mulla. No, mulla on viimeinen ja tämä on kauheampi kuin edellinen. Mä voin sanoa saman tien. Tämä nimi on Great... Ja sulla on noin kauheat. Joo. Sulla on tämmöisiä niinku keventäviä tähän joo, väliin. Joo, se on hyvä, että sä kevenät, ettei ihmiset ihan niinku ahdistu tämän meidän jakson aikana. Joo. Joo, mulla on tämmöinen kuin Great White. Okei. Ja voin varoittaa, että tämä on aika kauhea tarina. Et jos toi edellinen oli sulle kuulijana liikaa, niin voit skipata tämän, koska tämä on vielä enemmän. Niin siis edellinen sun toi edellinen. Niin mun edellinen, joo, anteeksi. Jos toi Hennan edellinen oli liikaa, niin sit voit olla kuuntelutta koko jakson, koska... Sitten niin kuin joo pahasti, koska näköjään me ollaan löydetty niin kuin, tavallaan sotetunne kauheimmat ja mä oon sitten keventävämmät tämmöiset. Niin kuin... Joo, selvästi, mutta se on hyvä, että on keventäviä hauskoja kokemuksia näiden kauheiden ohelle. Kyllä. Joo, eli Great White, helmikuu 2003. Oho. Heavy metal-bändi Great White oli esiintymässä Station Club-yökerholla West Warwickissa, kun kaikki meni katastrofaalisesti pieleen. Okay. Heti keikan alussa laukaistiin massiiviset pyrot, eli siis tuliefektit, jotka sytyttivät klubin äänieristeenä käytetyn eristevaahdon palamaan. Tuli eteni räjähdysmäisellä nopeudella tehden klubista helvetillisen tulipätsin. 100 ihmistä kuoli ja 200 haavoittui, koska ne ei päässyt ulos sieltä klubilta. Uhuh. Kiertuemanageri Daniel Bichele oli vastuussa pyroista ja hän myönsi syyllisyytensä ja sai 4 vuotta vankeutta. Klubin omistajat joutuivat korvausvastuuseen, sillä eristys ei ollut säädösten mukainen ja klubilla oli muitakin puutteita.
Siviilikanteessa klubin omistajat neuvottelivat korvaussummaksi omaisille ja haavoittuneille yhteensä 176 miljoonan dollarin korvaukset. Että semmoinen pieni keikka epäonnistuminen sitten. Ei vähän, että siinä et vissiin vähän niin kuin saa rahaa, siis, kun sä menetit. Mä muistan, kun mä kuulin tämän uutisen, mä muistan, kun näitä sieltä selvinneet ihmisiä haastateltiin, ja se oli ihan kauhean kuulosta, kun ne niin kuin kertoi siitä, millainen helvetti se oli, kun se koko klubi vaan yhtäkkiä niin kuin leimahti liekkeihin joka suunnan. Saman tien, kun ne pyrot syttyi, niin se koko klubi niin kuin räjähti liekkeihin, ihan kuin se olisi niin kuin uuni sytytetty siellä klubissa. Hyi hitto. Ja sitten tietenkin siinä tulee paniikki. Tämä ihmis. Osa ihmisistä kuolee siitä, että ne jäisi toistensa jalkoihin. Ja niin se on paha, kun se, että välttämättä et siihen tulee, vaan siihen, joo, että kun kaikki ihmiset juoksee, ne sieltä alle. Sitten tämmöinen asia, minkä mä niin kun on oppinut vasta, tai kuulin vasta nyt ihan just äsken, kun mä kuulin itse asiassa radiossa, taisi olla Yleksän juttu, niin ne puhu siinä semmoisessa podcastista, missä puhutaan arkkitehtuurista. Tämä nyt menee vähän kauas tämä tarina, mutta siis arkkitehtuurista, ja siinä kehuttiin sitä, että kun Suomessa kaikki ulko-ovet aukeaa ulospäin, mikä on meille ihan loogista. Mutta siihen on syy, miksi ne aukeaa ulospäin. Nimittäin esimerkiksi Jenkeissä monissa paikoissa ulko-ovet aukeaa sisäänpäin, jolloin tuommoisessa joukkotilanteessa, kun tulee ryysis, ne ihmiset painautuu niihin oviin vasten, ja ne ei saa enää niitä ollenkaan auki. Siihen tulee semmoinen lukko eteen käytännössä, kun ne ihmiset survoutuu siihen oville. Joo, ja jos ne olisi ollut suomityyliset ovet, niin ne olisi lentänyt ulos siitä ovesta. Niin, koska niinku, mä en ymmärrä, miksei niinku kaikki alla ole sellaisia ovia, koska se, että et sieltä on vaan päästävä niinku ulos. Et mikä se suunnittelijavirhe, että kukaan hito arkkitehti on keksinyt niin sen? Että niin en tiedä, mikä siinä on ajatus. Onko siinä se, että ei haluta avata se ovea kadulle niin, että joku voi törmätä siihen oveen, vai mikä siinä on pointti? Mä en tiedä, mutta mun mielestä turvallisuus olisi vähän tärkeämpi asia. No olisi vähän silleen ihan semmoinen. Ja just sitten se, että on niinku joku eristevaahto, joka niin kuin polttaa kaiken sitten. No, tämähän ei ole ainut tapaus, kun tämmöiset niin kuin eristeet polttaa. Ne, Lontoossahan oli se esimerkiksi se kerrostalo, joka syttyi kans, kun soihtui, kun siellä syttyi eristeet. Ai sekö se? Joo. Lontoossa, siis se oliko se Englannissa? Joka tapauksessa Englannissa, en muista, oliko se Lontoossa. Mutta sitten ei ole siis hirveän montaa vuotta. Siis joo, kun siis se on just niin kuin se, että kun siis mä aina pelkään tommosia, niin kuin kuka näkee, tai joku leffa tai joku tämmönen, niin kuin, tai kuulee just sen, että niin kuin saattaa survoutua pelkästään siihen niin kuin oveen. Kyllä. Että sä pääsisit ulos. Sun uloskäynti on sun kirjaimellisesti sun nokkas edessä. Kyllä. Mutta sä et pääse, kun se ovi vittu aukeaa väärään suuntaan. Anteeksi, niin. Tämä menee nyt vähän tunteisiin. Ja ne ei pysty niin kuin perääntyä siitä, koska takaa tulee lisää jengiä koko ajan. Joo. Ja niin. Sitten kun niitä tulee vaan koko ajan, ei kukaan pääse, vaikka se toinen sun takana yrittää olla silleen, että okei, mä haluan peruuttaa, että toi toinen saisi happea, niin hän ei pysty, koska ne muuttuu. Kun ihmiset ei siinä tilanteessa pysty ajattelemaan normaalisti. No ei, siis siinä vaiheessa, jos koko mesta syttyy palaa. Niin, kaikki haluaisi niin, vaan ulos, niin iso kaikki paniikki. Luulee, että mikä siellä nyt sit kestää, että miksei pääse, ja kaikki haluaa yrittää pihalle, mutta kun se ei vaan niinku onnistu. Ei jos se onnistu, sen takia mun, niin, kun sen takia mun niinku tulee semmoinen niinku ärsyntyminen siitä, ettei se ihan oikeasti avaudu ovet silleen oikeasti. Ja siksi siitäkin tämmöisistä pienistä asioista pitää olla kiitollinen. Koska jos tapahtuu oikeasti jotain, niin toikin on iso juttu. Se voi pelastaa sut. Kyllä. Ja siis toinen on just toi, että tästä syystä meillä on tosi tarkat rakennussäädökset. Ja niin kuin kaikilla kupeilla ja tämmöisillä on tietty määrä ihmisiä saa olla vaan sisällä. Ja just esimerkiksi eristeet, äänieristeet, niin se on niinku Suomessa todella tarkkaan mietitty, että et mitä saa käyttää. Että siitä ei tule tuommoista. Tuolla on käytetty vain jotain muovivaahtoa, joka toimii eristeenä hyvin, eristää sitä ääntä, ettei ulkopuolelle kuulu meteliä. Mutta ei ole mietitty pätkääkään sitä. Siihen kun tulee vähänkin tulta, niin se saman tien syttyy kaikki. Niin sekin jos miettii, että en mä osaisi niinku, ehkä miten sanotaan? Mäkin osaan niinku kiukuta tommosista niinku tietyistä asioista, että miksei nää toimi tälleen ja miksei toimi. Mut sit kun alat oikeesti miettii järjen kanssa, niin joo, varsinkin tämmöisissä rakennustilanteissa. Mun mielestä pitäisi niinku ajatella sitä järkeä ihan pikkasen enemmän kuin sitä, että siitä tulee, talosta tulee nyt tietynlainen. Kun minä haluan tietynlaisen. No jos tämä ei toimi ja tämä olisi vähän parempi ja kestäisi tämä talo, niin tai ei syttyisi vaikka tulee niin helposti. Kun se pitää nyt näyttää hienolta. Niin.
Mutta tässä oppii se just sen, että niinku, et vaikka Suomessakin on asioita, mitkä pitäisi korjata ja tehdä paremmin, niin meillä on kumminkin asiat ihan äärettömän hyvin verrattuna moneen muuhun paikkaan. Et meillä kyllä tämä homma toimii. Ja mulle tuli just mieleen, kun mä juttelin tuosta käynnissä olevasta sodasta yhden ulkomaalaisen kaverin kanssa, niin sitten se sanoi silleen, että no jos se sota siitä leviää, niin sä voit aina tulla muuttaa tänne vaikka turvaa sitten. No, sitten mä sanoin, niin kuin, että en mä jättäisi mun maata silloin, jos tulisi sota. Mm-hmm. Että mä en niin kuin hylkäisi tätä. Tää on niin, niin kuin täydellinen maa, mitä voi niin kuin olla maailmassa. Mm-hmm. Että en hylkäisi, jos tulisi sota. En lähtisi mihinkään. Kyllä mä jäisin tänne puolustamaan. Kyllä. Ei vaan niin kuin tulisi sellainen niin kuin pieneen mieleenkään tavallaan lähteä, kun se on niin kuin... Tai haluaisi tietenkin lähteä pois heti johonkin. Kaikki me haluttaisiin, mutta se, että jos on kyse omasta maasta, niin... ei sitä noin vaan lähetä. Helppohan se on tietysti sanoa, että lähe. Mutta ei se on niin kuin, kyllähän niillekin nyt voi sanoa, että lähe. Niin. No, mitenkä helposti lähet? Niin, ja siis jos sä mietit esimerkiksi just vaikka ukrainalaisia, niin kyllähän siellä niin kuin suurin osa kumminkin, vaikka ne miehet vei perheensä rajalle, niin ne palasi takaisin sotimaan. No. Et niin kuin iso osa sielläkin on sitä mieltä, että me ei luovuta meidän maasta. Mutta tämä meni vähän sivuun. Tämä ei ollut kertonut siitä mitenkään, koska eikä me todellakaan oteta tätä aihetta millään tavalla, koska tämä aihe on käynnissä olevaan tilanteeseen sen enempää. Mutta joo, mitäs sulla oli ehkä yksi vielä? Joo, mulla oli yksi täällä vielä. Okei, ja tämä on, tässä ei nyt ollut nimimerkkiä vai onko? No joku, en minä saa tuosta selvää, mutta on tämmöisestä muusikoide.net, tämä on vähän kummallinen. Joo. En tiedä, mikä tuo on, mutta kuitenkin. Niin tarkkaan. Olin tuossa alkukeväästä soittelemassa yhdessä jyväskyläläisessä ravintolassa. Mä en oikeastaan yhden hetken, minusta on tullut. Tämä on tullut 2004. Kesäkuussa, joo. Olin tuossa alkukeväästä soittelemassa yhdessä jyväskyläläisessä ravintolassa. Kävin sopimassa homman vain noin pari viikkoa ennen esiintymispäivää. Tämän aikana olin yhteydessä 5 eri henkilön kanssa. Osa mukavampia, osa ei, mutta kukaan ei tiennyt toistensa asioista liittyen minuun. Joo. Ihanaa. No niin. No, siinä kun paikalla oli jo sakkia jonkun verran, niin menin sitten kysymään paikanpitäjältä mikrofonia, joka oli luvattu talon puolesta muija paskaa haukanneena, vaan totesi, että et saa. Mitä? Siinä oli sitten naurussa pitelemistä ja hämmennystä ilmassa. Kuinka sitten esitytään? Ei muuta kuin selittämään, että katos kun tämä paikka on täynnä porukkaa ja mun pitäisi aloittaa aika lailla nyt. Että justhan mulle sanottiin, että sä annat mulle mikin. Ja muuta vääntämistä asiasta, no kyllä siinä sit soittamaan pääs. Miten, siis miten tolleen niinku keukkusa et saa? Niin just se, että... Se et voi nyt antaa sitä mikrofonia, jos toinen mennessä esitetään. Niin, ja miksei tätä asiaa oltu niinku järjestetty huolella, että kaikki tietää mikä on homman nimi. Koska ihmiset eivät nykypäivänä näköjään vaan osaa. Niin, ja sit se voi olla, jos se on ollut joku vähän pienempi tapahtuma, niin... Joo, ja siis jossain pikkupaikassa Jyväskylässä. Niin tosissaan otettu sitä ja ajateltu, että sieltä se bändi tulee, sillä on varmaan kaikki mukana, ja se esiintyy sitten siinä, ja sillä selvä. Ja sitten olisi jo bändille luvattu, että sieltä löytyy kamat paikan päältä. Niin kyllä yllätys. On niin vähän pieni yllätys tässä. Joo. Kommunikaatiopulmia. Joo, se on kommunikaatio. Mutta se oli tämmöinen... lyhyempiä. Se oli tämmöinen hyvä pehmennys tuohon loppuun, kun rupesi menemään aika synkkiin vesiin. Ei niin, tarina. Vähän synkkiin. Mutta vähän niistä... rupesi niin kuin kierroksille kiipeämään, mutta joo. Joo, niin. Tämä oli aika... Tämmöinen jakso. Tämmöinen jännä jakso nyt. Meillä oli täällä iloja ja suruja tässä jaksossa ja kyllä, mutta... ällöttävyyksiä. Tämmöisen saitte. Olkaa halusitte hyvä. Tai ette. Ja kiitos, kun jaksoit, tai siis jos jaksoit, ja mikäli jaksoit, koska sä kuulet mun äänen vieläkin, niin jaksoit siis kuunnella tämän tähän asti. Ja kiitos meidän Patreon-tukijoille. Kyllä. Toinen on, joka ei vissiin halunnut nimeä mainittaan. Joo, nimimerkin, jonka mä tarkistan vielä. Mutta kiitos Sanna Sundholm. Sanna löytyy Instagramista niin kuin tähänkin asti. Löydätte hänen sieltä
näitä ihania runokokoelmia ja e-kirjana löytyy 2 kirjaa, runokirjaa. No niin, mutta käykää katsomassa. Kyllä, kyllä. Ja tämä meidän toinen Patreon-tukijamme TM, kiitos joo. myös hänelle hyvästä kiitos suuresta ihan avusta. Kiitos super, super paljon. Pienikin kyllä. apu, niin käytetään kaikki tähän. Me ehdottomasti. Voidaan tuottaa tätä teille lisää. Kyllä. Tää... Tehdä teille kaikenlaista kivaa, mikä ei... Niin. Vaikka tämä onkin tämmöinen harraste, niin kyllä tähän kuluu jonkun verran rahaa, niin on tosi ihanaa, että saadaan vähän apua tämän pyörittämiseen sitten. Kyllä. Mutta joo, kiitos kun jaksoit kuunnella tämän. Me palataan sitten ensi kerralla. Ja laita sun, jos sä oot käynyt jollain keikalla tai oot, niin kun sulla on jotain tämmöisiä tarinoita, mitä on tapahtunut, niin laita meille viestillä tai jossain, niin katsotaan, jos luettaisiin vaikka niitä nimettömiä. Joo, kertokaa teidän omia kokemuksia ja sitten... Antakaa palautetta näistä meidän aiheista esimerkiksi, ja sitten jos teillä on jotain lisättävää noihin tarinoihin, mitä me kerrottiin, niin voitte niin, kertoa jos niitä. Jos kuullut tai tietoisia jostain. Niin, niin, vaikka lisää, mitä Ossi Osborne on sekoillut. Niin, kyllä. Kuunnellaan mielellään. Kyllä. Hyvä, okay. Mutta tämä oli palataan. Tässä. Palataan ja kiitos, moi moi. Hei hei, hai hai. Nyt kerromme lisää, miten voit tukea meitä. Pakko ei ole näin tehdä, mutta kiitos, jos jaksat tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com/aidotoudot. Sieltä löydät 3 eri tasoa, joista valita. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon-tuotot käytetään podcastin kehittämiseen ja sisällön tuottamiseen.